kyseessä on aina tunnistettavuus. Ja tunnistettavuus on asia, joka löytyy aina siinä kohtaa, kun tulee ensikohtaaminen, ensivaikutelma. Mitä me tunnistetaan ihmisestä? Me haetaan kahta asiaa. Me haetaan luottamusta, mutta sen lisäksi me haetaan myös sitä osaamista. Onko meidän osaaminen ulospäin näkyvää? Millainen asenne meistä tunnistetaan? Koska asenne vaikuttaa ihan äärettömän isosti siihen, että miten me kohdataan toinen ihminen. Miten se toinen, kuinka paljon toinen ihminen haluaa keskustella meidän kanssa. Jos se asenne on jossain lailla niin kuin negatiivinen, niin meillä itsellään tulee sen puolustusmekanismi saman tien käyttöön. Mutta sitten jos me koetaan, että hei, että tuohon ihmiseen, toi on kiva, tuohon voi luottaa, me voin niin kuin lähteä enemmänkin keskustelemaan. Ja silloin jos se meidän ensivaikutelma on lähtenyt aukeamaan. Itse tunto on yksi iso asia, sitä asennetta. Jos meillä on huono asenne itseään kohtaan, niin se tunnistetaan. Ja asenteessa on yksi ainoa iso ongelma, että kun se tarttuu niin helposti. Jos meillä on huono itsetunto itseään kohtaan, niin yllättäen me ei välttämättä saada sieltä vastapuolelta sitä semmoista arvostusta ja kunnioitusta, mitä me oikeastaan haluttaisiin.